Aina se vitsi antoi tuossa. Hyvän kalan, elävä kala. Kuha. Voi vitsi. Oho. Miten nää on yhdessä mennyt? Hirveen kokoinen mati. Onneksi sun vaahtoverkki on pitkä. Se on kuha ainakin. No ei ollu mitään jättä. Ei joo. Hauki. Syödä. Hauki, se on tämäkin. Se on kuin veljeksi. No se tämä kyllä sähkyttää. Mä oon se. Tämä se on se nykiä siellä. Nyt joudutaan kyllä vaihtamaan. Sieltä se. Oho! Yeah. Tämä on yhtä edelleen. Ei tämä on yhä siinä. No voi tämä nyt. Keli vähän muuttuu. Hei, näytä tätä. Tässä näkyy jo. Mitä? Annetta. No niin, Pietari. Kaksoispaalaverkko. 60 milliä. Tuossa semmonen reilu 3-kiloinen. Näitä on mukava ottaa. Ja poskilihat suohan siitä nätit ja villeet. Ja keli vähän muuttui eilisen. Eilen oli kaikki jäätiköllä ja nyt on tämmönen tuprakka, että tämä on Suomen talave. Rantapuolta otettavissa hauki. No niin, ja sieltä se tuli. Ai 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 ai. Pietarin kalaverkko, niin tuppa olemaan peräkkäin jo kaloja. Peräkanaa. Verkon päästä tuolla matalemmassa sarjassa. Joo. Missä se kokkoli on tuossa?